Kansalaisaloite puolustusmenojen sääntelystä on nyt saanut vaadittavat 50 000 allekirjoitusta ja seuraavaksi se etenee eduskunnan käsittelyyn. Tämän aloitteen tarkoituksena on se, että tulevaisuudessa puolustusmenoja kilpailutettaisiin huomioitaisiin myös esimerkiksi se, että myyjämaa ei osallistu aktiivisesti kansanmurhaan. Tällainen vastaava säännös on Suomessa jo olemassa puolustusteollisuuden tuotteet myyteessä, ja niitä ei esimerkiksi saa viedä maihin, jotka just harjoittaa kansanmurhaa. Josta kansalaisaloite etenisi niin pitkälle, että sen pohjalta säädettäisiin laki, vaikuttaisi se esimerkiksi Suomen aseiden ostoon esimerkiksi Israelista. Vaikka tämä aloite etenisi eduskunnasta oikeusministeriöön saakka, mä pidän erittäin epätodennäköisenä sitä, että perussuomalaisten Leena Meri, joka toimii oikeusministerinä, edistäisi tätä millään tavalla. Hän on jo aikaisemmin sanonut ihmisoikeuksia koskevan kansalaisaloitteen kohdalla, että oikeusministeriössä on tällä hetkellä niin kova kiire, ettei siellä ehditä edistää näitä asioita. Onkin mielenkiintoista nähdä, että onko meidän pääministerillä niin paljon selkärankaa, että edes tämä etenisi maaliin saakka. Ja esimerkiksi, että Suomi ei jatkossa rahoittaisi ostoillaan eettisesti epäilyttäviä maita.